Kädet nousevat ilmaan, kellosta menee aika ja näin IPK ottaa seurahistoriansa ensimmäisen mestisvoiton. Ja katsokaa tätä, Kankaan Monttu juhlii. IPK-pelaajat juhlivat oman maalin takana ja siellä Marko Tuomainen hymyilevänä iloisena valmennus. Johto siellä halailevat toisiaan hieman hillitymmin kuin pelaajat kentällä. Ja tämä kotiyleisö täällä, se saa mitä haluaa. Ja nostaa sitten kädet ilmaan. Ja tästä sitten pikkuhiljaa meikäläinenkin lähtee valumaan tuonne jäälle päin. Ja sitten studio ottaa kohta puheita ja jatketaan hetken kuluttua tuolta haastattelujen merkeissä, palkitsemisen merkissä, mutta IPK voittaa tämän ottelun. 3-0 loppulukemat ja mestismestaruus jää tänne Iisalmeen 4-3 otteluvoitoin. Tänä iltana Iisalmi tanssii ja soi. Melkoinen meininki hallissa. Upea huipennus, hienoa finaalisarja. Oli upea huipennus ja kyllä IPK oli erittäin kova täällä kotihallissa. Et ei he kyllä jättänyt mitään jossiteltavaa, miten he pelastos johtoasemassa. Mitä ei ehkä aikaisemmin tässä sarjassa on nähty. Viime pelissä menettivät sen ja nyt pystyvät pelaamaan niin vakuuttavasti ton kolmannen erän, että he karvas, paineisti, takapaineisti, pelas rohkeasti kiekon kanssa, pelas vaan ne minuutit pois ja ei ketterä, ei vaan kyllä kiriin saanut, että upea peli IPK:lta. Joo, oli kyllä henkisesti niin kuin äärimmäisen vahva tähän paikkaan, koska oli kaksi peliä jo ennen tätäkin aikaa laittaa poikki, toinen täällä kotona, siinä pikkusen hölmöili ehkä itse tai meni lataus ylitte, eikä tää seiskapelikään ihan yksinkertainen varmasti ollut tänne. Kyllä tässä niinku näkee näistä juhlista, kuinka paljon tää tähän kaupunkiin, tälle joukkueelle ja tälle organisaatiolle merkkaa tää mestaruus. Niin paineet oli kovat, he hoisi hommansa ensiluokkasi hienosti, varsinkin tässä kolmannen erän johtoasemassa pelaamisen. Niin ei ollut peruttelusta kyllä tietoakaan, siellä syötiin kiekkoa ja pelattiin raikasta hyökkäyspeliä silloin, kun siellä oli mahdollisuus. Se ilo näkyy tästä ryhmästä. Tämä porukka aika paljon on kimpassa tunteja vietetty kauden aikana, ei ainoastaan kaukalossa harjoituksissa, mutta myöskin, kuten puhuimme siellä ensimmäisellä erätaolla, niin bussissakin on yhdessä oltu, että melkoinen työvoitto ja makoisa sellainen. Bussireissut yhdistää kuule joukkuetta parhaimmiten. Siellä syntyy hyvät tarinat ja jutut. Mutta joo, kyllä näkyy, nyt kun pääsee tästä ihan lähietäisyydeltä katsoa, niin toi pelaajien riemu ja se palkinto ja IPK:ssakin. IPK on tehnyt pitkään hyvää työtä ja nyt se konkretisoituu ja kyllä tuo ilon voi aistia pelaajista. Ja vaikka joukkue menetti sen 3-1 johdon tässä sarjassa, niin kyllä tämä nyt lopulta on kuitenkin se kaikkein makein tapa voittaa kotiyleisön edessä 7. pelissä. Oh, ja lauantaina, jos tässä on itse päivistä oikein mukana, niin tämmöiseen paikkaan on kyllä niin kuin ei varmasti iisalmelaisyleisö olisi voinut yhtään enempää toivoa. Mutta kaikki kunnia myös Imatra Ketterälle. Se taisteli tässäkin ottelussa aivan loppuun asti. Usko ei siellä katkenut. Taisteli loppuun asti ja koko tämä finaalisarja on ollut
erittäin tasainen. Molemmat joukkueet hyviä. Ketterällä on kanssa ollut huikea kausi, vaikka sielläkin pelaaja budjettia pienennettiin, joukkuetta nuorennettiin, niin kyllä siellä silti näkyy se menestys ja kokemus, mitä siellä on rakennettu. Hieno kevät heiltäkin. Ja nyt mennään jäätunnelmiin. Tunnelma on katossa. Täällä seurahistorian ensimmäinen IPK-mestaruus. Kankaanmonttu täynnä. Päävalmentaja Marko Tuomainen. Päällimmäisiä ajatuksia. No, vaikea vähän saada sanoja ulos, mutta on huikea joukkue ja huikea matka. Miten tuossa koko playoffi taisteltiin vajaalla rosterilla ja kaikenlaista vastoinkäymistä ja pitkiä sarjoja ja 2-7 peliä, niin tää oli niin sitkeä joukkue ja aivan loistavia nuoria miehiä, mitä sain auttaa ja valmentaa, niin ei voisi parempaa päätöstä tietenkään toivoa. 3-0 taululla, legendaarinen 7 peli. Vähän vedä pikkasen tätä iltaa nippuun, mitä nyt pystyt tuossa päällimmäisen puolin vetämään. No, mentiin kyllä täysin tunteen kautta valmistautuminen, että niin kuin haluttiin, että saadaan hieno päätös tälle matkalle ja sillä tavalla peliasiat vähän jätettiin syrjään ja haluttiin sitä sielua ja sydäntä, mitkä kaikki kyllä antoi. Ja sillä tavalla oltiin kyllä vahva joukkue tänään ja ansaittiin voitto. Olet täällä nyt pari kautta ollut, niin minkälaista ajatuksia sulla on? Iisalmelais yleisö ainakin nauttii tästä, mutta kuinka iso juttu tämä on paikallisille? No joo, 2 vuotta on saanut olla täällä ja tavannut loistavia ihmisiä, pelaajat ja seurajohto. Ja ihan ihmiset yleisöt täällä, miten positiivisia ja todella niin kuin sydämellisiä ihmisiä. Että haluan kiittää heitä, että niin kuin tällä koko yhteisö on tämän kyllä ansainnut. No, oma matka jatkuu sitten tästä eteenpäin, mutta minkälainen se muistotaan jättää sulle ja iisalmelainen kiekkoväki? No, varsinkin tämä koko kausi valmentajana, niin miten hienoja nuoria miehiä saatiin tänne ja ulkomaalaisia, niin miten hienosti niin kuin kaikki niin kuin lähti niin kuin eteenpäin siitä runkosarjan alusta, että tehtiin hommia yhdessä ja uskottiin siihen vähän erilaiseen tekemiseen, mitä muut hyvin aktiivisella ja rohkealla puolustuspelillä eteenpäin ja eteenpäin luistellen. Niin. Ja Ketterä kanssa niin samanlainen joukkue kuin me pelasi hyvin rohkeasti, puolusti eteenpäin ja eteenperin. Niin se on kyllä hienoa tälle Mestikselle, että nämä 2 joukkuetta oli finaalissa. Mä pidättelen sua nyt enempää tässä, Marko. Ei muuta kuin onnittelut ja menet tuonne juhlimaan, niin jatketaan myöhemmin. Joo, kiitos paljon. Ja otetaan vielä studiosta myöskin Pekka Sarvoanin rajahuhdan mietteet ja tiivistykset siitä, mikä teki IPK:sta tällä kaudella Mestiksen parhaan joukkueen. IPK pystyi olemaan vaan kokonaisvaltainen, eli kyllä he pelasivat vahvasti kiekollista peliä, he liikkui jalat, tiivis viisikko, pystyi sitä kautta kyllä viemään pelejä. Maalivahtipeli, vaikka keväällä oli nyt vähän haasteita ja vaihtui ukkoa maalilla, mutta et kyllä toi Kohosen paluu tähän, niin kyllä siinä on aika hyvä ainekset. Pekka pääsee kohtaan, mutta mennään jälleen. Sitten jututetaan vähän IPK-kapteenia Juuso Arolaa. Näin se vaan tuli sitten 7. pelissä, se seurahistorian ensimmäinen mestaruus tänne. Ajatuksia vähän. Ihan uskomaton, ei tässä ole ihan vielä tajunnut, että mitä on tullut tehtyä. Ihan äärettömän iso juttu koko maakunnalle ja kyllä me koko ajan joukkueen kanssa tiedettiin, että kun jaksetaan painaa hommia, niin se varmasti tulee meille. Päävalmentaja Tuomainen sanoi tuossa, että sitkeä, että olitte sitkeitä koko kauden ja tässäkin sarjassa 3-1 ohitte ja vähän vaikeuksia kautta voittoon, mutta oletko samaa mieltä, sitkeä joukkue? Kyllä, sitkeä joukkue ja hei, onhan se hienoa voittaa 7. pelissä. Miten muuten, minkälaisia ajatuksia tai mitä haluat sanoa tähän hetkeen? Ei, mä pääly on aika tyhjää tällä hetkellä. Tänään varmaan juhlitaan aika kova. Hyvä, se on ja oikein. Mene tuonne riviin vaan, niin jatketaan. Yes, kiitos. Niin, Peksi, vielä päällimmäiset mietteet sultakin. Minkälaisen jäljen jättää sinun mestissieluusi IPK, tämän kauden IPK? No kyllä se ihan vakuuttavan jäljen jättää ja niin kuin Annis tuossa luetteli paljon hyviä asioita ja just se semmoinen arkityö, mitä täällä on tehty
kun siihen yhdistyy sitten tuommoinen joukkueen sydän ja yhdessä tekeminen ja totta kai hyvät pelaajat ja sitten pelaajien kehittyminen kauden mittaan ja vuosien mittaan tässä näin, että Tuomaiselle myös kuuluu aika pitkälti kunnia, pystynyt hyviä ulkomaalaisia pelaajia saada skautattua tänne näin oikeanlaisia henkilöitä, oikeanlaisia pelimiehiä ja saada vietyä heitäkin täällä eteenpäin. Ja sitten kuitenkin toi tommonen sitkeys, se tulee siitä, että ollaan myös siellä bussissa, ollaan tekemässä tuossa, koetaan vastoinkäymisiä, koetaan onnistumisia ja kasvetaan yhteen. Ja kyllä tämä niinku ketterä teki tästä erinomaisen sarjan ja pelasi erinomaista jääkiekkoa myös, mutta jotenkin tuntuu, että kyllä tämä ainakin tässä hetkessä niin ehkä ihan oikein päin meni. Ja kyllähän se nimenomaan on niin, että myöskin IPK:n ulkomaalaishankinnat erittäin käänteen tekevä asia tässä kaudessa, ja täytyy nostaa kyllä hattua, kuinka hyvällä prosentilla osuu, kun mietitään Alger, Peroni, Nelli, Persson, todella kovaluokan pelaajia tähän sarjaan. On nostettava hattua. On nostettava hattua, kyllä. Erittäin, no siinä just Algerille jaetaankin palkintoa, ja oli kyllä tänäänkin vakuuttava, ja kyllä musta tuntuu, että sit vielä kun toi Perssoni saatiin tänään kehiin, niin hän pystyi myös sitä koko kentän peliin nostamaan jälleen. Et siinä on erittäin hyvä yhteys näillä kolmella sankarilla, ja siinä on Alger ansaitusti MVP. Pudotuspelin arvokkain pelaaja ja tänään aivan avainroolissa myöskin. Keitä muita haluatte nostaa finaalisarjasta vielä onnistujina esiin? Ai, no tietysti tuossa on aika laajaa skaalaa siihen kyllä voittavasta joukkueesta, niin täytyy niitä onnistujia löytyä niin kuin neljästä kentästä. Mutta jotenkin tähän iltaan vielä, jos tästä niin kuin lyhyellä Annis voi sillä aikaa miettiä tässä, että mitä sieltä laajemmalta tulee. Mutta tähän iltaan, niin totta kai muun muassa Knuutisen paluu tähän vähän sisäpiirin juttua tässä, että aika monta pudotuspiikkiä varmaan oli saatu tänään myös häneen upotettua, että pystyy tämmöisen illan pelaamaan. Eikä ollut ainoa, tietysti Perssonilla ehkä vähän sama homma siinä. Ja Knuutinen oli hyvä. Tietysti Kohonen maalissa piti tänään nolla laajalta rintamalta. Suhonen ollut mun silmään hyvä tässä jo useimpia pelejä. Puolustuspäästä Arola, Koskela, Kakkonen. Jätetään nyt joku Anniksellekin vielä. Jäikö niitä vielä? Ei niitä ehkä jäänyt ihan kauheasti. Peksi tyhjäs pankin, mutta että... Ja sitten niin kun ehkä... Täytyy vielä IPK-joukkueesta Ringikin myös nostaa. Hän pystyi tänään taas maalin iske. On ollut tehokas. Hänkin pelasi tuossa laidassa pitkään. Nyt sitten taas kun Sandvik jäi pois, niin sai sentterin roolia. Se vaatii aina semmoista adaptoitumista. Pystyt sä miten reagoimaan siellä puolustuspäässä. Niin kyllä hänkin oli hyvä palanen, minkä IPK hommasi sitten kesken kauden tähän. Imatra Ketterä saa hopeamitalle ja joukkue uusiutui paljon tälle kaudelle. Ja tietysti epäilyjä oli, että voiko vielä tämän kaiken jälkeen kantaa Ketterä samalla tavalla kuin menneillä kausilla, mutta kyllä se on nostettava hattua, niin vaan Ketterä tuli ja minkälaisen sarjan se vielä tästäkin teki. Todella, todella kova suoritus ja hatunnoston arvoinen, että saat pelaajapudjetti puolittuu ja viime kauden 13 parhaasta pistemiehestä lähtee 11 pois. Niin pystyy kaipaamaan semmoisen joukkueen, että taas kerran pelaa finaaleissa ja pelaa seiskapeliin asti. Nousee sillasta vielä 3-1, 3-3 ja pääsee tänne asti taistelemaan, laittaa tuosta hopeamitalit ylpeydellä kaulaa ja lähtee kohti Imatraa. Niin on hieno kausi ollut myös heille. Paljon onnistujia siinäkin joukkueessa. Kyllä tässä nähdään hopearyhmää. Ja se pitää sisällään moni onnistuja. Akseli Mäkinen tuli tähän iltaan mukaan, ei kyennyt omalla panoksellaan Ketterää tehoille tänä iltana saamaan, mutta laajasti onnistuja löytyy myöskin tästä ryhmästä. Valtteri Viidet muun muassa tänään oli näkyvä pelaaja, vaikkei tulostaululle heijastunutkaan. Ja mun mielestä Ketterä, varsinkin toi puolustusosasta, Tuomola, Liiri, Viiret, Viskari, Niemikin, tosi kiekollisia pakkeja, pysty pelaamaan fiksusti siellä omissa, pysty pyörähtää sieltä paineen alta, pelata
pakki syöttöä siitä jatkaa eteenpäin, tai sitten tuomaan jalalla, jossa oli tilaa. Et kyllä mun mielestä siellä oli niinku ketterän vahvuus tässä finaalisarjassa ehdottomasti. Ja sitten totta kai pitää nostaa niinku esimerkiksi Ruotsin kenttä on kyllä osunut mun silmää tosi vahvasti, että he pystyvät sitä painetta jatkuvasti luomaan tuonne IPK:n päähän. Otetaan tunnelmia ketteräleiristä. Imatran ketterän kapteeni Santeri Salmela. Tänään jäi hopea nyt tästä ottelusta niin kuin viime vuonna. Pystykö päällimmäisiä ajatuksia tähän heittämään? No, karmea pettymys. Pettymys, mutta silti ylpeä meidän nuoresta joukkueesta. Miten ollaan pystytty kehittyä tämän kauden aikana. Ollaan sarjan nuorimpia joukkueita ja on paljon ensikertalaisia miesten sarjaa, niin ihan älyttömän ylpeä jätkistä. Niin, sä oot monessa ketterän joukkueessa ollut mukana ja oot ollut myös voittavalla puolella, niin minkälainen tää joukkue nyt muuten oli kapteeni silmi? Semmonen, ei voi sanoa, että kavereita, että oli niinku veljeyttä tuo kopissa. Joka päivä kiva tulla hallille. Tosi hieno joukkue. No, tästä se jatkuu vielä kuitenkin eteenpäin tämä elämäkin ja varmasti se hopea maistuu myöhemmin sitten paremmalta, mutta kiitos tästä finaalisarjasta sulle, mutta haluatko vielä sanoa jotain tästä illasta ja yleisöstä ja imatralaisen yleisölle lähettää terveisiä? No mun 3-vuotinen taival päättyy ketterässä tähän, että haluan kiittää kaikkia matkassa mukana olleita ihmisiä, että on jäänyt elinikäisiä ystäviä matkan varrelle ja en voisi olla kiitollisempi näistä 3 vuodesta. Jatkuuko se matka vielä jääkiekon parissa kuitenkin ja missä? Jatkuu jääkiekon parissa. No, selvä. Hyvä. Kiitti sulle ja ei muuta kuin tsemppiä. Kiitos. Tunteet ovat pinnassa ja tunteekas oli myös tuo puheenvuoro. Joo, kyllä se on tietysti tuommoinen, kun 3 vuoden pätkä tulee päätökseen ja näin lähelle sitä huipennusta tänä vuonna pääsee ja sitten se lipee tuosta loppumetreiltä käsistä, niin totta kai sen täytyykin tuntua niin sielulla ja sydämellä tuossa hommassa ollaan mukana koko pitkän kauden, että sen täytyykin tuntua hetken pahalta. Kyllä se ehkä jossain vaiheessa pikkusen helpottaa, mutta tässä hetkessä se tuntuu aina pahalta. Iisalmelaisyleisö osoittaa upeaa urheiluhenkeä ja antaa kyllä ansaitun tunnustuksen myöskin HP-joukkueelle Imatran ketterälle. Todella hieno hetki. On joo, kyllä, ehdottomasti. Ja kyllä ketterästä täytyy vielä tietysti nostaa myös, jos ajatellaan, että millä he pärjäsivät tänä vuonna, niin laadukkailla pelaajilla ja laadukkailla arjella vähän sama homma kuin mitä IPK:llakin, mutta myös ehdottomasti laadukkaalla valmennuksella. Martikainen kumppaneinen on tehnyt kyllä erinomaista työtä tämän joukkueen kanssa. Siitä puheen ollen annetaanpa jälleen puheenvuoro tuonne Tonille. Imatran ketterän päävalmentaja Kari Martikainen, taisto on nyt tauonnut ja tänään ne hopeamitalit nyt kaulaan teille jaettiin. Päällimmäiset ajatukset. No ei, tosi ylpeä meidän joukkueesta, että kaikki laitettiin likoon ja hieno kausi kokonaisuutena, että ylpeä joukkueesta ja sitten IPK:n kausi. Isot onnittelut sinne. Jos pikkasen niputat, millainen tämä matka on ollut sulla ensimmäistä kautta, olet päävalmentajana ollut tämän joukkueen kanssa? No tämä on ollut todella opettava ja oikeastaan se matka niin kuin kesästä lähtien, niin olen oppinut tosi paljon, vähintään yhtä paljon kuin joukkue multa, että hienoja nuoria miehiä ja persoonia ennen kaikkea, että huikea matka. Miten muuten, kun sinulla matka jatkuu eteenpäin, mutta millainen tuommoinen Imatran kiekkoväki ja kiekkokansa, niin miten se on, mitä se on tuonut sulle, että nimenomaan henkilökohtaisesti pääpalmentaja? No mä en kuulu oikein kysymystä, mutta siellä on niinku huikeita ihmisiä, niin kuin aikaisemminkin sanoin, niin seurakulttuuri, niin se perustuu näihin ihmisiin, ketä siellä on. Että onko vielä jotain, mitä haluat tähän loppuun sanoa tästä joukkueesta tai tästä illasta? Ei, kiittää kaikkia ja onnitella pelikarhuja ja huikean kauden
hekin pelasivat, että näin. Hyvä, ei muuta. Kiitti sulle tästä finaalisarjasta ja ei muuta kuin nähdään jatkossa muissa merkeissä ja tästä se eteenpäin. Kiitoksia. Kultamitalit jaossa ja pian on edessä se odotettu hetki, kun nostellaan käsiä kohti kattoa, mutta ei aivan vielä. Se on kuitenkin varmaa, että tämä ilta tulee olemaan Iisalmessa, kenties Ylä-Savossa laajemminkin aika riehakas. Minkälainen mestisseura nyt sitten uutena saadaan tähän mestareiden joukkoon? IPK aika nopeasti, verrattain nopeasti. IPK on kuitenkin tässä noussut aivan mestiksen huipulle asti. Verrattain nopeasti, mutta kyllä täällä on hyvää työtä tehty. Iisalmessa on jo useampana vuotena panostettu siihen joukkueeseen, panostettu pelaajabudjettiin, haluttu viedä pelaajia eteenpäin, pyritty rakentamaan sitä menestysjoukkuetta. Joo, se ei ole ihan konkretisoitunut aikaisempina vuosina. IPK on ollut siellä kärkikahinoissa, mutta sitten just ratkaisevalla kevään kovissa peleissä tippunut sieltä. Mutta että nyt tänä vuonna kyllä erittäin vakuuttavaa pelaamista heiltä, että se Rokisarja ensin puolivälierissä oli aikamoinen taistelusarja ja kamppailusarja ja sielläkin ymmärsi, että pelaajat oli aika kovilla ja sitten samoin Hermestäkin vastaan niin joutuvat tiukille, mutta siitä huolimatta aina kun on ollut se haastava peli IPK:lle tässä finaalisarjassakin, niin vaan sieltä on kerätty se joukkue kasaa ja miten he on tullut näihin matseihin sen tappionkin jälkeen, niin kyllä täällä saa olla ylpeitä siitä työstä, mitä ovat tehneet. Ja kyllä sen näkee kaikesta, sen tuntee, sen kuulee. Kuinka iso asia tämä mestaruus on tälle runsaan 20 000 asukkaan kaupungille? Jos muistellaan lähtökohtia kauteen, enimmäkseen keskustelu pyöri pääkaupunkiseudun jättiläisten, Jokereiden ja Kiekko-Espoon ympärillä. Muut saivat aika rauhassa valmistautua, mutta voi vaan kuvitella, kuinka makea finaalipaikka molemmille näille seuroille. Ennen kaikkea nyt se IPK-mestaruus ja se merkitys myöskin näille ihmisille, jotka täällä vuosikausia ovat käyneet IPK-otteluita seuraamassa. No sehän on siis ihan järjettömän suuri se merkitys. Ei, se on isoin asia tälle kiekkokansalle tällä hetkellä, mitä voi voittaa. Että tässähän on vähän niin kuin joka sarja aina löytyy se joku tästä liiga ja liigasta löytyy NHL tai joku muu, mutta se on kuitenkin aina se sarja, mistä sä pelaat, mistä sä kamppailet, mihin sä kaikkes panostat, mitä sä seuraat. Ja nyt on se aika, että pääsee nostamaan tota pokaalia, niin kyllä se on semmoinen hetki, minkä varmasti jokainen hallissa paikalla oli ja vielä muistaa koko loppuelämässä.
Kankaan Munttu täällä jylisee ja huutaa Paavo Kohonen, yksi sillasankareista. Mies palaa tähän finaalisarjaan, tai palaa playoffseihin takaisin ja finaalisarjaa 7 peliä ja lyö nollat. Mitkä fiilikset? Onhan tää ihan käsittämätöntä, että 7 peliä Kankaan Muntussa, lää fanit, niin ihan upea peli. Sullakin on ollut värikäs kausi, kun tänne ajauduit sitten ja on ollut vähän loukkaantumista tossa ja muuta. Millaisia ajatuksia tästä kaudesta liittyy? Aika huikea kausi, että ihan huikea lopetus tälle, että ei muuta. Sanoja ei meinaa ihan löytyä kyllä nyt. Miten muuten tästä joukkueesta? Näin äsken, kun tuossa Parviaisenkaan halaili, että kerro teidän yhteistyöstä vähän Oskarin kanssa. Ihan huikea jätkä, että molemmat puskettaa toisia arjessa, niin ihan huikea jätkä. Miten muuten osaat sanoa vielä omasta tulevaisuudesta? Nyt tietysti ajatus on tässä hetkessä ja tuossa mitallissa, mutta minkälaisia suunnitelmia? No nautitaan nyt ja katsotaan sen jälkeen, mitä tapahtuu. Yes. Ei mitään, mene nauttimaan tonne ja onneksi olkoon. Yes, kiitos. Kierrässä upea tunnelma, pokaali kiertää ja ilmeet ovat iloisia, mutta Paavo Kohoseen lyhyesti täytyy ottaa kiinni. Kova paikka on todella kova peli. Siis äärettömän kova nollapeli tuollaiseen paikkaan ja miettii, että hän viimeksi Rokisarjassa pelasi, lähti kesken pois. Parviainen otti torjuntavastuu, sitten hänkin oli pois muutaman peli, Olli Taimi otti vastuun ja siellä tuli välillä vähän maalejakin omia, veskarit vaihtui ja Parviainen tuli takas maalille ja välillä hänelläkin oli vähän heikompi jakso ja sitten pystyi kuitenkin pitämään IPK hyvin mukana tässä finaalisarjassa. Sitten Kohonen tähän viimeiseen matsiin, niin aika kovaa paikkaa osoittaa kyllä, että on kylmähermonen kaveri ja just alussa okay, muutama paha koppi tuli siinä tänään, mutta sitten sen jälkeen kyllä näytti aika vakuuttavalta se kiekon kiinni ottaminen. Tässä kohtaa kevättä Peksi tietysti terveitä miehiä jäi hirveästi täällä liikkeelle enää ollakaan, mutta kyllä tietysti IPK:n pudotuspelitaipaleelle mahtui aika monta mutkaa avainpelaajien loukkaantumisia, kun ajatellaan Leo Ringiä ja Perssonin tilannetta ja sitten vielä tämä maalivahti. On, joo, se on kyllä toi totta ja just sitä sitkeydestä kertoo se, että aina sieltä sitten kuitenkin löytyy se joku korvaaja, joka pystyy pitämään taas joukkueen mukana niissä taisteluissa ja sitä tapahtui maalivahtiosastolla, sitä tapahtui tuossa pelaajaosastolla ja se on vahva joukkueen merkki. Ne riittävät 12 voittoa he pystyy tähän kevääseen ottaa tyylillä, sinänsä ei ole väliä ja sillä, että mitä siellä paidan selässä lukee, mutta on hieno katsoa tätä riemua, mikä tuo jäällä tällä hetkellä on. Se on varmasti täysin ansaittua ja se on aitoa kyllä tässä, että on riemua jäällä ja jään ulkopuolella. Otetaan lisää tunnelmia jäältä. Sitten otetaan muutama sananen Austin Algerin kanssa. Austin, what a night! You made the first goal and then you won the most valuable player of the playoffs. How do you feel? I feel unbelievable. I really do feel blessed. I think it's part of God's plan here tonight. But special thanks to my line mates, my teammates, my coaching staff, and this whole city. I couldn't have done without them. It's your first season here and in Finland. How has this trip been? It's been awesome. Like I said about a couple weeks ago, it's been a roller coaster, and I think that's what's made it so enjoyable. I really do feel blessed to have gone through it with this group here. Game 7 here at home. What made the difference today? I think we just we wanted it more, and I think we earned it all season. I think the better team wins, and credit to Kedra. They're a great team, but I think we really deserved it, and we willed our way to a win tonight. And what about this crowd, full house, and how do you feel right now? Yeah, that's awesome. Like I said, we couldn't have done it without this crowd, and it's awesome and playing in front of them, and it really is a great atmosphere. Okay, congrats, and go and lift the trophy. Yeah, thank you. Lyhyesti kiinni Austin Algerin kommentteihin. Hän esityksen kehui siinä ketjukavereitaan, joukkuettaan ja antoi tunnustusta tälle kaupungille, joka vahvasti joukkueen takana on läpikauden seissyt.
kausihan oli hieman vuoristorataa Älkärinkin mielestä, mutta sitä makeammalta tämä mestaruus kaiken tämän jälkeen tuntuu. Ja tästä illasta Älkärin totesi, että hänen mielestään IPK halusi tänään voittoa enemmän. Sehän näkyy heidän toiminnassaan, sitä kautta he ansaitsivat myöskin suorituksella mestaruuden. Ja kehui toki tätä tämänhetkistä tunnelmaa, eikä syyttä. Ei syyttä, aikamoinen meno, niin kuin puhuttiin ennen peliä. Täällä oli 2 tuntia ennen jono jo hallin pihalla ja kyllä tämä on ihan niin täynnä tämä halli kuin voi vaan olla. Ja tämä yleisö eli kyllä joka hetkessä mukana. Ja tuntuu, että tämä studion lavakin tärisi, kun täällä katsoi tota ja kuunteli kannustusta. Mennään jälleen haastatteluun. Otetaan IPK-puolustuksesta Saku Kinnunen. Paljon IPK-taustaa on täällä pitkään ollut, niin nyt sulla on siinä Mestismestarit 2024 lippis päässä, niin ajatuksia? Joo, ei oikein vielä pysty sanottaa hirveästi, mutta se, että pitkä historia täällä mulla ja kaiken on nähnyt taivaan ja helvetin Mestiksessä IPK-paidassa, että tämmönen huipennus tähän saakka, niin aika uskomaton fiilis. Niin, miltä se tuntui luistella tuohon hakemaan tuota pokaalia ja nostelemaan sitten sitä tuossa tänne täyden kankaan montu edessä? Todella uskomaton. Totta kai meidän kapteenilta hieno ele, että otti mut mukaan sinne nostaa pokaalia. Kyllä arvostan sitä elettä tosi korkealle, että kyllä uskomaton. Tämän joukkueen kanssa kävikö missään vaiheessa mielessä, että tämä sarja voisi vaikka kääntyä ketterälle, kun 3-1 johditte ja kaverit tuli tasoihin ja sitten tähän 7-peliin. Minkälaisia ajatuksia sulla oli, kun pääsee tällä, minkälainen se joukkueen tila on? Toki koko pudotuspelit, niin meitä koeteltiin aika paljon joka sarjassa, että lähteekö kääntyä kumpaan suuntaan ja 3-1 johto. Ei oltu ihan valmiita vielä ennen tätä päivää voittaa, mutta usko ei kyllä ikinä horjunut, että semmoinen yhdessä tekeminen ja luottamus meidän omaan juttuun, niin kanto päätyy asti. No mistä se kertoo, kun sanoit, että koeteltiin joka sarjassa ja sieltä vaan tultiin aina voittajana? No semmoisesta uskosta omaa juttu, että ei tarvi missään vaiheessa ruveta muuttamaan ja panikoimaan ja miettimään, että mitä jos tää rupee kääntyy vaan. Mentiin vaan eteenpäin ja nyt ollaan tässä. Ja tänään juhlitaan. Kyllä. Haluatko vielä sanoa jotain iisalmelaiselle yleisölle? No, kyllä tää on. Tää vuosi varsinkin ja koko Mestin historia, niin tää kaupunki on kasvanut aika paljon yhteen ja semmonen yhteisöllisyys Iisalmessa, niin se on käsin kosketeltavaa ja tää on semmonen huivennus siihen. Hyvä. Ei muuta kuin mene takaisin juhlimaan ja onnittelut tästä. Kiitos, kiitos. Marko Tuomaisen aikakausi Iisalmessa, se päättyy näihin riemukkaisiin tunnelmiin. Kerrassaan ure upealla tavalla. Hienosti sai Tuomainen joukkueensa tähän 7. peliin valmistettua tunteen kautta, niin kuin hän tuossa aikaisemmin sanoi. Ei lähdetty liikaa miettimään, vaan haettiin se oikea tila ja jos on IPK-pelaajilla kaupunkilaisilla pitkä ilta edessä, niin saattaa olla myös pokaalilla sellainen. Huomaa, ettei ole kokemusta vielä tuosta pokaalin nostosta. Aika nopea nosto oli tosi, mutta kyllä se nauhalle silti jäi, että se on ihan hyvä. Ehkä tuosta pienen sakon voi ottaa. Mutta vähän pitää treenata vielä lisää. Joo, mutta kyllä Tuomainen niin on tietysti räiskyvä persoona tässä näin ja noussut finaalisarjan ja playoff-sarjan aikaan paljon esille ja ihan syystäkin, mutta kyllä mä lasken kanssa. Totta kai peli on hallussa ja muuta, mutta toi henkisen puolen valmistaminen tämmöiseen iltaan niin on varmasti hänen yksi suurimmista vahvuuksista. Ja sai porukan ladattua siihen, että nyt pokaalia tuo nostellaan ja otti yhden blokinkin siellä vaihtopenkillä vielä tuossa kesken peli.
Jos hieman vedetään vielä yhteen tätä kautta, mitä muuta tästä kaudesta tullaan muistamaan, paitsi ensimmäinen Iisalmen mestismestaruus? No, kyllähän niin. Jokerit on pakko nostaa isosti esille, että he toi kyllä äärettömän kovan piristysruiskeen tähän sarjaan ja ihan sama mihin maakuntaa pitäjää he matkasivat, niin siellä oli hallit täys ja mihin Partanenkin otti itse asiassa ketterää puheenjohtaja kantaa, niin että kyllä se tavallaan näytti kyllä kaikille, okei, että Jokereiden brändi on tunnettu, pitkään rakennettu, hieno brändi urheilussa, mutta että antoi piristysruiskeen myös muille ja näytti sen tason, että mitä pitää jatkossa tavoitella ja mitkä ne standardit on, miten he on saanut sitoutettua kannattajat kulki paikasta toiseen, niin kyllä se on ainakin iso semmoinen, mikä mulle jäi tästä mestiskaudesta myös mieleen. Joo, sama homma ja just se, että se on mahdollista saada tuommoinen hypä päälle, vaikka ollaan niin sanotusti vaan mestiksessä. Sitten tietysti toinen semmoinen iso asia on se Kiekko Espoon tarina tältä kaudelta ja sitten tulevaisuus heidän osaltaan tässä näin, että mielenkiintoisia aikoja eletään myös siellä. Niin, tosiaan se kolmas mitallisti tällä kaudella oli juurikin Kiekko Espoo, joka nyt sitten jatkaa matkaansa ensi kaudeksi SM-liigaan. Minkälainen muutos se on tälle sarjalle ja minkälainen aukko Kiekko Espoon poistumisesta jää ensi kautta etelä? No kyllä Kiekko Espookin on tehnyt hyvää systemaattista työtä ja varmasti omalta osaltaan lisännyt sitä, että sarjassa myös urheilullisuus kehittyy, taustaorganisaatio näyttää malliin, miten asioita voidaan tehdä ja kyllähän niin kuin täytyy nostaa vaikka Jokereiden ja Espoon paikallispelit, että olihan niissä aikamoinen meno tällä kaudella, että varmaan siitä sellainen pieni palanen jää totta kai sitten tuon Jokereiden mukaan tulee he, että he jatkaa sarjassa, niin varmasti siellä pysyy myös kovia yleisömääriä. Ja sitten taas saadaan tämmöisiä uusia mestareita ja muita, niin kaikki nämä piristää kyllä tätä sarjaa. Venäjälleen jää tunnelmiin. Sitten muutama sananen Leo Ringin kanssa. Uskomaton vuosi sullekin. Siinä on se isoin palkinto roikkuu kaulassa. Pistepörssin voitto, pelaajat äänesti sun sarjan parhaaksi pelaajaksi, niin menikö kaikki vähän niin kuin nappiin? Joo, silloin kun lähti elokuussa Keuruulle, niin ei olisi ehkä uskonut, että mitä kausi tuo tullessaan. Että aika mahtava kausi on ollut kaiken kaikkiaan. Joo, meinasinkin just kysyä, että ei se tammikuussa vielä näyttänyt, että mies nostelee täällä kannua, niin minkälaisia vaiheita on ollut? Käy pikkasen läpi ja ajatuksia. No ensinnäkin henkilökohtaisesti Keurulla meni hyvin ja eikä ollut mitään ongelmia. Täällä haluttiin laittaa A-linja tähdätä mestaruuteen ja sen takia mä tänne tulin, että ei siinä kummempaa. No minkälaisia ajatuksia tää herättää? Seiska-peli on täällä just takana. Tämän yleisön edessä, tämän huikean yleisön edessä, niin mitä siellä Prääkopassa tällä hetkellä liikkuu? No ei tässä oikein mitään mielessä, että me haluttiin tänään ehkä vähän enemmän, että me haluttiin pestä kasvot siitä viime kotipelistä ja me onnistuttiin siinä aika hyvin. Millainen se tila oli tuolla, kun lähditte tähän peliin? Miten sä aistit tämän joukkueen ja tämän kaupungin ja tämän hallin? No, oli semmoinen, että me haluttiin tuoda se kannu tänne iisalmelaisille ja niille, ketkä täältä sponsoroi tätä toimintaa ja aina auttaa. Täällä kaikki hommat viiman päälle, niin haluttiin tuoda niille tämä voitto. Ja se voitto tuli tällä kertaa. Onneksi olkoon Leo ja ei muuta kuin tsemppiä ja ei muuta kuin juhlima. Yes, kiitos. Runkosarjan arvokkain pelaaja Leo Ring, joka tosiaan tässä pudotuspelin aikana kärsi loukkaantumisista, mutta toipui kuitenkin näihin tärkeimpiin hetkiin mukaan ja oli tänään isossa roolissa. Oli isossa roolissa ja hänen tulevaisuutta ajatellen niin siirto tänne IPK:hon teki hänelle kyllä hyvää, että varsinkin täällä joutui myös opetella eri tavalla vielä sellaista kokonaisvaltaista joukkuepelaamista, myös sitä puolustuspelaamista, että on aika taitava kiekkonikkari ja kädet toimii ja jalat toimii, mutta et vielä just jos hän haluaa ottaa seuraavan stepin uralla, niin just se kokonaisvaltainen pelaaminen puolustussuuntaan varsinkin, niin uskon, että tämä siirto teki hänelle hyvää ja alkuun ei päässyt niin paljon pisteille, ei ollut niin kova peliaika. Mutta että kyllähän taas todisti tässä finaalisarjassakin ja pudotuspelisarjassa, kun hän pääsi takas kehiin, että miksi pelaajat häntä noin kovasti arvosti.
Niin jäällä varmasti osa näistä pelaajista. Ensi kaudella nähdään Mestiksessä. Jotkut ehkä nähdään liigassa, ken tietää. Leo Ring, mielenkiintoinen nimi ainakin tässä spekulaatiossa ehdottomasti. Käydään vielä jäällä haastattelussa. Are you gonna go? I might, yeah. I might if I can get down there. Okay, Alex, what a season has come to an end. Game 7 here in your home arena. Your thoughts? I'm so proud of our team, and you know, the fight that we had. We had a lot of guys injured, a lot of guys fighting through injuries. And you know, the way we lost the last two games, to rebound and come back and win game 7. Just really proud of everybody on this team, and you know, coaching staff, trainers that helped us out, everybody. It's just a really fun team to be a part of. Yeah, it's a small town, Iisalmi, and as you can see, it means a lot to them. How has it been this year in Finland, in a small city? I know you're near from Pittsburgh, so it's a little bit different. Oh, it's been unbelievable. The fans are so passionate, and they care so much about hockey. And you know, it's kind of crazy. You feel like you're almost a bigger star than you are, because they know who you are walking around the town. It's a great feeling, and they couldn't be more supportive and more passionate about the team and the game of hockey. How do you feel when you see your medal hanging in there? And can you say anything? I can't believe it. I've been playing for a while, and never thought this opportunity would come for me. So it means everything right now. So what about tonight? What are you gonna do with the guys? Party hard. We're just gonna have fun and enjoy each other's company. Okay, thanks, Alex, and have a nice evening. All right, thank you very much. Congrats. Thank you.